vaan, tää on toinen jakso Factionsia ja tässä tuli meidän kaveri, se ei puhu koska se ei halua sillään joku videolle. Me tukitaan, hei se kuulemme, tuu tänne niin me tukitaan, kato tää. Juu, Venoks. Make tuu tänne niin me tukitaan tää. Oho. Kai me lähdetään niin paljon pidemmälle ja syvemmälle. Kuka kaivaa? Kaikki lähtee omista näistä. Ei, Joo. No se päästään nopeammin. Mä oon Petrokissa jo. Ei oo järkeä vielä mennä Petrokkiin. Mä oon Petrokissa ja tulkaa tänne, tää on ihan... Tähän tänne vaan. Täällä on hyvä pasepaikka. Joo, otin pikkusen damagea, kun tipuin Petrokkiin. No niin. Tässä on tää meidän, lähdetään täältä vaikka mainiin. Tonne minun Mage kaivaa, niin sinne lähtee kannattaa. Joo. Annatko mä kaivan? Juu, tälleen vaan tästä. Tulkaa nyt. Factionsi. Joo, nyt voi tulla auttamaan. Mä teen Factionsi. Hei. Mage. Mä muuten sipuus sen takia, koska... Kautta F creat, mikäs faktin nimeksi, vaikka randomit. Hei, Mage. Alo, puhuuko se äsken? Mitä? Niin, että voiko ei se... mulla vaan sen takia mä puhun, kun äiti ja iskä ja pikkuiska osee kootua, niin parempi katsojille. Hei, tehdään tänne se talo ja tänne omat huoneet. Tehdään eikä se perustila, missä on tyyliin crafting table ja ne uunit. Tehdään tänne se ruukautta. Stiili tänään mun feilit. Älä. Tai sit sun feili. No mun feili Mä oli muuten löysin Timua ihan tiedoksi. Joo, hyvä. Missä? Täällä. Mä löysin Ironia täältä. Yksi Timu vaan oli, mutta kuitenkin. Eikö siellä mukaan enemmän? On tuo toinen. Kaikki tekee omat huoneet. Siinä on Miro, siis stiilihuone, sori. No aivan se on Miro huone. Täällä on Magen huone. Tästä lähtee mun huone. Hei Jumala, katso tänne. Onks täällä mun huone vai? Joo, on. Siellä. Ok, joo, kiitti. No. Hei, Mage se saa pitää nää Timut. Mä tarvin niitä. Hei, tehkää yksi blokki ylemmälle tätä, varokaa. Joo. Tehkää tolleen noin. Juu. Peittäkää kaikki, tehkää kaikki yksi kerros ylemmälle tälleen. Magi saa pitää Timut, kun se löysi. Voi Mage. Joo, mitä? Kun se... Vitsi se teki silleen... Tai... No ei mitään vaan. Hei, yhdistetäänkö stiilihuoneet, koska... Tehdään semmonen jännä salakäytävä, jos joku sattuu tulemaan. Terve. Laita ovi siihen. Meillä oli OPP:ssä siellä verus mythessä. Mut sitten ne pääs sinne raidaan. Ei oikeesti, ei voinut voittaa kahta Timu Fullia, jolla oli ihan OP Niakademia täällä. Niin Fire Asket ja Fire... Kaikkia pottuja, että Fire Asket. Mikä? Minä osaan lausua sitä enää. Fire Asket. Niin, Fire Asket. Mutta kun... Miten? No meidän huoneet menee vähän hienosti, mutta... Mitä mä teen? Hällä väli. Voiko tulla ihan vähän sen auttaa mua, ihan vähän mainissa?
voin mä. Magi varmaan voi, jos se ehtii. Mun pitää tehdä uusi pikki. Kuka haluu pikin, voin antaa. Mä voin ottaa, jos mä saan. Täällä on mun käytetty pikki, joka menee ajalle nyt. Nyt. Ihan just menee. Noniin. Timupikki. Sait hei Timupikki. Anna mulle rautapikki. Mä sain vain Timupikin. Joo, Mage antoi sen sulle, niin mä otan sen rautapikin. Mä oon hakannut sillä yhden pikin, ei kun Loki. No niin, joo ei se haittaa. Pistä tähän mun puuta, voin pistää ton yhden puun tuohon. Ai Mage hyvä, annat mulle Timupikin. Just mä sadoin. No. Hei, voit sä nopea tulla täältä auttaa tän, niin mä voin tulla auttaa sun mielestä. Täältä näin, hakataan nää. Siitä niin alat hakkaamaan sinne. Hakkaan täältä. Vasta. Tää on ihan nice. Tästä päältä näin. No niin joo. Katos, ui. Mun vahingossa löi. Onks sulla crafting tablea? Oh, 2. Onko anna mulle toinen? Hakkaa irti. Okay. Niin, kiitos. Mä päällystän tän nopea tällä puulla. Sit tuun auttaa Mage sinua. Hei, enchanttaa se sun Timupikki 8, tai paljon sulla on levuja? Mä voin enchanttaa sen sulle. Mulla on 16 levua. No, mä pistän crafterin. Ei kun mikä enchantit ei kun Mulla on enchantti. Tästä tulee varmaan monta osaa me tehdään tälle. Hei, Mage, ota tosta, jos sulla ei oo. On sulla. Ei! No, Mä voisin alkaa tän osan kohta lopettelee. Ehkä. Juu, ota. Tehdä sen. Älä vie kohta. Aletaan. Tehdään näistä 10 minuutin jaksoja. Juu, näitä voi tulla aika paljon, mutta Joo, ei se mitään. se on hauskaa vain. Juu, ja siihen voi tulla muita mukaan, niin jaksoihinkin. Ainakin Skywarsiin. Jos ne kommenteissa. Mage, mä tuun auttaa sun. No niin, mitä sä haluut? Mun tekevän. Tarvitko sä apua, hei? Äijä. Voit kirjoittaa chattiin joo tai ei. En tarvitse. No se voi näyttää, mitä pitää hakkaa tälleen kädellä. Mut pistäkää heittoa noin tonne mihinkä uuniin kopastuneen. Ok. Mutta haluat sä sileetä vai? Hei, Juu. mulla on sileetä kiveä jos tarvit. 30. No heitä muu. Joo. Pistä vielä uuniin. Hei, mäkin tarviin... Hei, voitteko tuoda mulle pari sille? Ihan yksilleen. Tai 2. Yksilleen tarvii. Ihan... Niin, pari. Tänne pitäisi laittaa. Ui! Ei, mä menen mainaa tänne. Tänne tulee vaikka mun ikioma maini. Onko ikio? Joo, mun ikioma. No kyllä teikin saatte. Tää on 11. Hei Mage, tossa on noita blokkeja. No. Se vahdan ton torchin tai. Yksi. Mun pitää pistää tohon. No. Hei. Hei sä voit Ei, tehdä tänne main. Tee tänne main.